kun mä pääsin pelaa futista. Kaverit haukkuu mua nörtiksi. Kyllä mä menisin pelaamaan sinne futista. Kunhan tämä nukka ei olisi nyrjähtänyt. Omikeros oli. Lähdöks mennä olemaan? Joku Jonni rämpyttää sitä. Mä menen haukkuu se pystyyn. Bileen, mein tänään kello 22.00 TV. Ei jaks mennä sinne pimeässä, Jonukki on ihan vitusti ES-ää viime aikoina. Mä jaks pelaa enää. Mulla on vaikka roolekset täällä. Oikeesti, mä oon jo 4. sivulla ja nyt jo virhe. Eiks nää piirtäjät tuossa oikeesti mitään koului käynyt? Oikeesti, tästä pitäis voittaa näin. No, tässä on niinku heti jo niinku virheitä. Vittu mä menen nukkuu, kun mä oon jo lanittanut 4 päivää putkeen. Voi vittu toi nyppää ampunut. Joo, ottakaa, mutsi huutaa. Mutsi pistää netin kiinni. Mulla on pakko mennä ulos. Mutsi pakottaa mut ulos. Hei, tää on niin paljon pakkokasvu, että täältä voi saada jonkun vittu raittiilmaan nyrkytyksen. No, oi vittu. Otin pari puranani autto pääsärkyyn, niin sit vaan lähdetäis skeittaamaan. Skeittaaminen ihan vitun vaikeeta. Vittu mä kuolin. Sen sit saa, kun on niin paska pelaa. Mitä sä sanot? Tää on Roger peli! Peli